Mä olen Taikapetteri ja tässä on Jakke Jääkarhunmoro. Ja paljon terveisiä Espoon seurakunnilta. Otetaan Jakke Espoon seurakuntien beatboxer. Espoon. Seurakunnat. Nyt meni taas hyvin. Niin menikin. Jakke, mites menee? No nyt kyllä täytyy sanoa, että nolottaa. Mikä sua nolottaa? No en kehtaa sanoa, kun nolottaa. Onko sä, Jakke, tehnyt jotain tyhmää? Mitä tyhmää sä oot tehnyt? Sanoi jo sahingossa mun karhukaserille, että senkin tyhmä karsakasa idiootti. Voi ei, Jakke. Tiedätkö nyt, mitä sun pitäisi tehdä? Antaskahan sen mulle anteeksi, jos ne astaisi sille 5 kiloa karkkia tai skootterin. Tiedätkö, Jakke, kun se anteeksi antaminen on semmoinen juttu, että ei sitä voi ostaa. Sun pitää vaan kuule pyytää siltä anteeksi. Okei, niin täytyykin. Nyt mä lähden heti soittamaan sille.